Hei, mä oon Moona Autio. Mä oon harrastanut teatteria nyt vähän yli vuoden. Mun lempinäyttelijä on pienestä asti ollut Margot Robbie. Siitä lähtien, kun mä oon nähnyt sen näyttelemässä Suicide Squadissa. Näyttelemisessä parasta on se, että pääsee eläytymään johonkin, mikä ei ole normaalisti se sun oma tyyli käyttäytyä. Mikä se oli se sun lempinäyttelijä? Margot Robbie. Kuka on Margot Robbie? Näyttelee esimerkiksi Barbiea. Niin. Semmonen pitkä blondi, siniset silmät. Harley Quinn. Siis onko Barbie ja Harley Quinn näyttelee sama? Joo. Ei. On. Ei ole. Mitä?